psyykkiseen väsymykseen, jotka liittyy tämmöisen ehkä kuormittaviin elämäntilanteisiin, mutta itselläni ei ole semmoista kokemusta väsymyksestä, joka olisi sit vaatinut tämmöistä lääkärihoitoa ja sellaista. Että sellaisella kokemuksella en puhu tällä hetkellä. Jos väsymys määritellään kulttuurisen näkökulman kautta, niin mitä se teidän mielestänne on? No, sinänsä kulttuurinen näkökulma väsymykseen on ehkä aika tärkeää ottaa huomioon myös tämän niin kuin lääketieteellisen keskustelun lisäksi, että tuo mun kirjahan perustuu lääketieteessä käytyyn keskusteluun, mutta sitten kun käy läpi, mä oon esimerkiksi lukenut Duodecimin kaikki vuosikerrat ja sitten terveydenhoitolehden ja näin 1880-luvulta tähän päivään, niin siinä jo huomaa sen, että väsymyksen kohdalla kysymys on siis muustakin kuin puhtaan lääketieteellistä kysymyksestä tai kauhean selkeästä mitattavasta ilmiöstä, vaan sitten enemmänkin väsymys sijoittuu jonnekin lääketieteen, kulttuuriin, ehkä tämmöisten poliittisten kysymysten ja sitten nimenomaan